Hello! Mä oon Pakpa ja nyt jatkuis tää Scary Teacher näin heti perään. Täällä on Under My Spell, alright. Eli me jotenkin hypnotisoidaan hänen miehensä. Mä veikkaan, että se on hänen miehensä, vaikka tää on taas sellaisia kuva, että he deittailevat, mutta kai he ovat jo syvemmässä suhteessa, mutta me vähän niin kuin vitsaillaan Scary Neighborin tunteilla. Muistakaa muuten painaa peukkua videolle, muistakaa tilata kanava, laittaa kello päälle, niin ette missaa ilmoituksia. Jos te olette uusi kanavalla, niin tää on jakso... En ole oikein varma, mitä tää tapahtuu. Okei. Hän aikoo hypnotisoida oppilaansa. Nothing, dear. What are Come these here. For? Now. Sen silmät on jo hypnotisoituja. Thing. Now the real fun begins. Mutta että sä voit noin tehdä sun omalle miesystävälle? Mitä? Tähän on törkeä. Mä luulen, että meidän pitää hypnotisoida hänet. What? Mä haluaisin laittaa tuon, mutta kun mä joudun katsoa mainoksia, että ehkä mä en laita sitä. Francis! Mitä sä teit siellä Francisille? Mut joo, mun piti sanoa tossa jotain. Mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Mä selitin teille jotain akuuttia. Ainakin siitä mä selitin, että... Miten se hypnotisoi itteensä tossa? Mutta ainakin siitä mä selitin, että... Niin, mä sanoin just siitä, että... Laittakaa kello päälle, että missä on ilmoituksia. Ja mun kanava tosiaan, jos olette uusi täällä, niin tää on jakso 15 kohke tai 16, joten kannattaa katsoa alusta asti. Ja mun kanavalla on 2000 plus pelivideota, joten kannattaa tsiikaa. Mitä mun pitää tehdä? Mun pitää löytää keino hypnotisoida toi opettaja. Niin millä ilmeellä minä hypnotisoin hänet? Ahaa, missä sä oot? Sä oot yläkerras. Eli mun pitää löytää vihreä avain. Ja sitten mun pitää mennä tonne arkulle ja siellä on joku ihmeellinen thingsy-vingsy, joten... Onko se Francis sitten täällä jossain? Francis! Juhuu! Francis! My friend of Francis! Häntä ei näy. Kelakka on oikeesti mitään raakaa. Se on se miesystävä. Ja se hypnotisoi sen orjaksensa. Mä en nyt silleen mitä? Ja jos mä kuulen oikein täällä jossain on kissa. Why? Why there is kitty cat? Mä en siis oikeesti tiedä, pitääks mun pakoilla Francisia täällä myös. Francisia. Hän on sissi. No okei, mulla on nyt aloittaa avain. Opettaja, älä tule yläkertaan. Täällä ei ole mitään interesting. Okei, täällä näin. Öpeaan. Mikä tää on? Aha. Siis mitä ihmettä mun pitää tehdä? Okei. That was so weird. Siellä on niinku tommonen arkku, jolla mun pitää tehdä jotain. Tää on vähän niin kuin weird. Jossain kuuluu kissan ääntä, mutta mä en oikein niin kuin tiedä ihan se, että mennytkään yläkertaisen, mikä katsoo TVtä. Kitty cat pääst... Oh, kitty cat! Oh my god, miten cute! Olet söpö, kitty cat! Olet niin söpö, kun pitää hakea avain, että mä voin pelastaa hänet täältä. Pitääks mulla laittaa se kissa sinne arkkuun, mut eikö se sitten hypnotisoi sitä kissaa, jos mä laitan sen kissan sinne? Vai onko idea se, että se lentää sen päästä, kun se kissa hyppää arkusta? Ja sitten mä en enää keksikään, mitä voi tapahtua. Se lentää maahan toi hypnotisointijuttu. Ja mä otan sen! Sehän kuulostaa hyvältä idealta. No niin, kissu, misu, I'm coming for you. You are so cute. No. Voinko mä ottaa sut syliin? Mä en voi ottaa sun syliin. Mikäs täällä on nyt homman nimi? Siis mitä ihmettä? Kissa, you are free to go. Mä haluan sut syliin. Mä en voi ottaa kissaa syliin. Mitä mä nyt teen? Eli kissa... I don't know. Ehkä mä katson täältä, mitä tämä sanoo. Mitä sinä sanot? Find the hypnosis page. Siis mun pitää löytää joku hypnotisointijuttu. Mitä toi kissa liittyy tää? Okei, kattokaa noita movesia. Hän meni dance. Mä myös äsken ajatella, että pitäisikö mun kamera vii vähän huono asento, mutta mäkin haluan oppia tollasen movesin.
Mutta joo, meillä on semmoinen probleema, että mä en ole nyt aivan niin kuin varma. Mun pitää löytää joku omituinen asia, mutta mä en ole nyt oikein niin kuin varma, mikä se omituinen asia on, mutta täältä tämä. Mennään pahimmillaan aha, se on siellä! Oh my god, se on oikeasti siellä keittiössä! Mitä ihmettä? Täällä on nyt kaksi, mutta se vaan pörrää keittiössä nähtävästi. Mennäänpä sieltä oven kautta katsomaan vähän tätä tilannetta, että lähteekö se mun perään vai voinko mä siltä ottaa jotain? Eli katsotaanpas mitäs. Mä avasin oven. Mä otin karhun raudan. Francis! Juhu! Hänet laittiin tiskaamaan. Mä en tiedä mitä ajatella tästä. Älä ole scary teacherin apuna, koska mä... Oi! Ai siinäkö se on? Mitä sä leivot siellä? Oh, se leipoo sydänkeikkiä, so cute, joo, so cute, tyydilyyli. Noin, mä sain tämän hypnotisointijutun. Hei, hei. Toivottavasti se hypnoosi lähtee sinusta pois mahdollisimman pian, koska tuo on niin raakaa, että opettaja käytti sitä suhun. No, entäs tää käytetään tähän kitikättiin? Voinko mä käyttää sitä suhun? I'm so sorry, kitikät. Mitä mä teen tällä kissalla? Siis mikä tuo kissa-idea on? Joo, se on vapautettuna tuolta. Miksi? Miksi tänne on lisätty kissa? No mä vien tän sinne arkkuun. Ja sitten jostain kumman syystä, kun se on siellä arkussa, niin en edes tiedä. Vai pitäis mun mennä nyt sen opettajan... Etkonen, mä tarvitsen sen pannan. Onks se laittanut se pannan? Onks se laittanut se pannan sinne arkkuun nytte? Vai mitä tää meinaa? Se ei oo siellä päässä enää. Hän on myös vessassa... Mitä? Okei, mikä pikakelaus tuo oli? Alright! Hän on pikakelauksella, boys and girls. Opettajamme on pikakelauksella. Kuoliko hän? Hän ei liiku enää. Opettaja, are you okay? Totta sehän... No hyvä. Oh my god. Älä näe minua, hän on tulossa tänne päin. Ui kauhia. Okei, nyt se menee portaat alas, mun pitää löytää se huone, missä... se ei nähnyt mua. Se oli niin lähellä. Ei, nyt mun pitää löytää. Mä säikärin. Oh my god, mä säikärin. Why is Francis asleep? Mä säikähdin! Oh my god, mä säikähdin! Mä en tiedä, mitä mä säikähdin! eli mitä tossa pitää tehdä? Tossa on jonkin sortin aika, mut... Mitä... Hello! I take tears! No niin, mä otin nyt tämän. Ja nyt mun pitää keksiä, mitä mä saan opettajan selkään. Totta se ei nyt aivan heti mene sinne nukkumaan, koska se menee nyt nukkumaan. Niin tämä menee pieleen, kuin pieru soikoon. Nyt tulee varmaan tilaisuus. Missä tiara taas on se päästä? Okei, se olet tosi tiara jossain vaiheessa pois päästänsä, mä en tiedä missä vaiheessa. No anyways, mä ajattelin nyt etsiä sen arkkuhuoneen. Okei, se ei varmaan... Pysyks mä laitoin sinne! Apua! Opettaja, täällä se on! No niin, eli mulla ei mennyt vaan järkkä vähän väärinpäin täällä. Ei, nyt mun pitää mennä se Kitty Catin luo se Kitty Cat. Pädänpäpään, sinä senkin tuhnupää, nukut siinä. Kukaan toi luvan? No nyt mä menen laittaa äkkiä tän kissalle sen aikaa, kun se on siellä kylvyssä, koska... Kitty Cat, laita niitä radioaktiivisia aaltoja! Eli jos tämä nyt menee väärin, niin mä ihmettelen suunnattomasti. Ja se meidän Francis nukkuu siellä, joten I don't know what to think about it. Siinä hän nukkuu, hän on silmät auki. Onks se kissa vai koiraa? Mut okei, täällä ei tapahdu vielä mitään interesting, mä menen ulos täältä siellä, bye bye! Eli nyt se on kissalla se panta. Opettajalla pitäisi olla selässä se hypnotisointijuttu, kun mä laitoin sen takkiin. Joten jos se nyt epäonnistuu, niin I don't get it. Siis mitä? Mä en säkään, mitä tapahtuu. Noi äänet on liian hiljaisella. Pitää oikein siellä... Niin mitä sanoit? Mutta se mies oli sieltä, että...
mikä mikä mikä, onko hän hullu? Tai jotain vastaavaa. Mut siis on se, mä sieltä, ääntä please. Nää pusikki on liian lujalla, mut mä en nyt anna mitään, muuta kuin mennään seuraavaan kenttään. Okei, Pop-Tarttiin liittyen tämä näin. Eli. Mä en oo varma, mitä tässä kentässä pitää tehdä, mutta eiköhän se pian selviä. Oh, kisu! Ei, miksi onkaan? Ah! Filthy pest! Get out of my house! Se putkos kisu misua peppuun. I have an idea! Jeez! Oh, stupid little Francis won't even remember that he was the one who actually made this tart. Aha, eli niillä on menossa joku semmonen romanttinen suunnitelma. Ja mun pitää nyt sitten tämä romanttinen tingsi-vingsi pilata heiltä. Oh, stupid little Francis won't even remember that he was the one who actually made this tart. Se haukkuu sen miestä typeräksi. Okei, maailman kauhean muija. Jos on yhdessä jonkunkaan, niin ei toista saa haukkua. Kaiken tarpeellisen pitäisi olla täällä jossain. Okei, täällä on jotain tällaista. Ja sitten... Mä en tiedä, mitä se tekee, se jumppaa. Mun pitää täällä on jotain. Täällä on jotain. Opettaja, älä tule vielä kotiin. Minä en ole vielä valmis. Eli mulla on täällä jotain kirsikoita, kakun sitä päällystekuorutetta ja sitten I don't know. Mä haluaisin koittaa sitä, että voinko mä tehdä semmosen jujun, että mä laittaisin liimaa sinne kakkuun. Ja kun nyt niinku syödä sitä, niin se liima niinku jää kiinni kaikkialle niinku niiden sormiin ja silleen, niinku you know. Okei, tätä mä haluan koittaa tää liimaa, koska mikä olisikaan se hauskempaa kuin, että tyypille tulee tahmeet sormet, kun nyt tää syödä liimaista kakkua. Mut siinä kun tää superliima tai kuivuu varmaan aika nopea, mut no, let's see. Mä käyn sääliks Francista, koska hänellä on näin kauhea naisystävä. Niin missä se keikki nyt on? Se otti kuvan tuolla, niin missä se on se niinku... Oi ei, miten romanttista! No entä jos... Hetkonen, mä voin laittaa liimaa toho. No mitä sitten? What? Miks näihin? Aha. Okei. Okay. Mä voin laittaa... Aha. Niin mitä mä teen? Niin mä kuorrutan me tehdään räjähtävä keikki. No niin, tää on mun makuun. Time to party! Mut entä kun yksi ilmapallo on kadonnut? Se varmaan rokottaa mun siitä, kun mä en laittanut yhtä ilmapalloa sinne niinku takaisin. Missä se yksi ilmapallo on? Ihan varmana. Lyödään vaikka vetoa, se ihmettelee sitä ilmapalloa. Koska tämä peli kyseessä, se haluaa, että kaikki on tip-top feikattuna takaisin. Joten jos se ihmettelee sitä ilmapalloa, niin jotain on pielessä pahemman kerran. Look at this masterpiece! Yum, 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 yum! Idiot! Oh, this is all your fault! You were the one who made this tart in the first place! Oh my god! Se oli kunnon posahdus. I like it. Se haluaa pudottaa painoa. Ja nyt me annetaan hänen elämänsä juoksu. Eli mun pitää varmaan löytää ruuvimeissi. Eli tuo vihjaa sitä. Mä ostan yhden juoma. Eli ruuvimeissi pitää löytää. Jos meidän pitää sitä tätä masinaa juoksumattoa säädellä. Piece of cake! I can't quit now. How can I deprive this world? Tää musiikki tulee liian nopeaa. Mä en kuule enää mitään. Okei, siellä hän juoksee, mut mitenkä sitten kun hän okei, nyt se lopetti juoksemisen. No aivan soijassa. Eli mitenkäs tämä nyt sitten menee tauolle, kenties juomatauolle? Joka on hyvä pitää, jos reenaa, esim. Kotireenit. Niiden välissä on hyvä pitää juomataukoa, ettei tule nestehukkaa ja meinaa pökertyä tai pahimmillaan pökerry. Okei, mennään sinne ja etsitään ruuvimeisseliä ja ruuvaillaan vähän. Ei tää voi olla niin helppo. Voisimme nyt
käyttää tätä. Aa, niin mun pitää ruuvata se. Joo, mä en sano, että mun pitää ruuvata se. Mutta sitten mun pitää varmaan jotain... Mä en ole hyvä sähköjutuissa, joten mä en tiedä mitenkään se niin kuin teoreettisesti saatais niin kuin messattua aivan totaalisesti se masiina. Mut aha, nää pihdit on täällä lattialla. Onko tämä joku vihje, että pihdit olivat lattialla? Ei mua nyt pihdit, mut missä ruuvimeisseli on? Vasara ja nauloja, pödympöm. Koko rähällä, pödympöm. Mä voisin mennä täältä, kun toi menee tuolta, jos mä voisin mennä tuota kellariin. Katso, jos olisi siellä se asia, mitä mä tartten. No täällähän se on, täällä lattialla. Noin, thank you. Mitähän nyt seisoo siellä? Oikeesti opettaja, liiku. Se voi ihan varmaan avata tältä puolelta. Mulla on avain kädessä, joten sinähän aukeat. Sitä ei saa avattua tältä puolelta, mitä ihmettä? Okei, opettaja jäätyi. No hyvä, että jäädyit, koska mulla on probleemaus täällä. Mä en tiedä, mitä ajatella siitä. Okei, hänen aivonsa sammuivat. Hän unohti, mikä hänen elämän... Okei, nyt hän heräsi taas. Mikä toi 5 vuoden kooma oli? Oh my god! Eikä sä tuos tänne? Okei, mä... Mikä täällä on? Speed down, stop, speed up, start. Okei, tuossa on joku ohjejuttu, miten mä häntlään tämän. Mä otan, että opettaja menee pois. Sitten mä otan screenshotin siitä, jotta mä muistan nämä johdot. Ja sitten kun mä otan screenshotin, niin sitten tapahtuu. Speed down. Mutta varmaan toi leikata. Speed down. Speed up, speed down. Mä en tiedä, riittääkö tää. Stoppi on punan. Hetkonen. Noi pitäisi varmaan ruuvata jollain kiinni takaisin, koska ne näkyy, että ne on auki. Mä en ollut varautunut siihen, että mun pitää saada vielä toinenkin ruuvimeisseli jostain. Siis mä en tiedä. Totta se ei näe, että se lokero on auki. Ai, se ei nähnyt sitä, mitä? Okei. Okay. Ei se pysähdy. Ai, se pysähtyi. Okei, eli mun pitää löytää 2 pihdit. Alright, mikä sua vaivaa? Eli nyt sitten me katkaistaan speed down. Anteeks, mitä? Ai, oliks ne metalliset ne jutut, mikä mä... ne taisi olla metallia, ne mitä mä äsken käytin. Eli speed down. Tuo menee pois. Speed up, stop. Ei, nyt siellä on speed up. Nyt sen pitäisi olla silleen, että se toimii. Hän menee juoksemaan ja sitten se ei pysähdykään. Wait, why is this so fast? Oi kauhea. Se ei toimi. Wow! Totta varmaan kipää. Äijä kärämpää. Are you okay? Hän ei näytä kovin okeilta, jos te kysytte multa. Nenä varmaan murtui pahimmillaan. Mut siinä oli tämä. Eli tässä oli kaikki nämä kentät. Kertokaa vähän mielipiteen näistä 3 kentästä, mikä on teidän mielestä paras. Tää Under My Spell vai Pop Tart vai tää Wake For It. Se ei oo Wait For It, vaan Wake For It, niinku paino. Tätä ei voi suomentaa suomeksi, joten... Joo. Jotkut vissit on tällaisia. Muistakaa painaa kuitenkin tykkäystä, muistakaa tilata painaa kello päälle, niin ette missä ilmoituksia. Ja tältä eräs ois moikka! Mä säikäri. Oh my god.